Alkuun varoituksen sana. Pidän digitaalisesta tarinankerronnasta todella paljon. Se on minulle kuin toinen kirjoitustaito. Opin sen tosin vasta yli 40-vuotiaana. Ja ihmisten omat tarinat. Ne ovat joskus niin uskomattomia. Kertojat tarinoiden takana jäävät mieleeni vuosiksi. Tarinoita voi käyttää oppimisen ja opetuksen tukena, projekteissa. Niiden avulla vaikutetaan ja tullaan kuulluksi. Se tuntuu hyvältä. Digitarinat sopivat asioiden dokumentointiin, ja toisinaan ne ovat jopa terapeuttisia. Ei niin pientä asiaa, etteikö siitä syntyisi 1-3 minuutin tarina. Tarina voimaannuttaa. Työpajassa teemme ensimmäisen tarinasi yhdessä. Kaikki alkaa käsikirjoituksesta ja omaa kieltään kertovat kuva, video ja ääni. Onnistut varmasti. Haluaisitko oppia uuden kirjoitustaidon? Tavan ilmaista kuvan ja sanan yhdistelmällä. Haluatko jakaa tarinasi? Pidän helmi- ja maaliskuussa 2 avointa työpajaa. Hämeenlinnan opettajakorkeakoulun työpaja on suunnattu erityisesti opettajille, mutta myös muille aiheesta kiinnostuneille. Työväen sivistysliiton työpaja on tarkoitettu lähinnä tarinoiden käytöstä työelämässä kiinnostuneille ja aikuiskoulutuksen parissa toimiville.